tätä asteen. Tulkaa vielä mun tussit. Tuossa on sun tussi. Ota se vaan, mä en täällä. Noin, kato. Tää jälkeen ei tarvitse pitää. Tää? Tää jälkeen ei tarvitse pitää. Kato nyt. Ovella vaan kultaa sen tohon, niin sit se pysyy. Okei. Okay. Ovella. Hei, meillä on reikä. Hei, meillä on telin. Toi hitsaaminen on selkeästi tuolle koiralle liikaa. Siitä se lähtee niin aina silleen. Se ei ota siis millään paniikilla, mutta se vaan niin kuin silleen, aha, vittu joo, moro. Mä mietin, että voisiko siitä tulla semmonen ääni. Tulee joo, koska se sitä ihmettelee niin kuin tossakin aina, kun vaikka se kattelee sitä, niin se niin kuin vähän silleen niin kuin ummeksuu just sitä ääntä. Tutko painaa taas samalla tavalla. Mm.
Puoli metriä.